Tervehdys, terveisiä täältä jäältä, tahi saaresta Päijänteeltä. Tuossa helmikuun alussa lähdettiin siskonpojan Joonaksen kanssa Tervoon mökille ja meidän oli tarkoitus siellä olla torstaista sunnuntaihin, eli torstai-iltana suunnattiin Tervoon. No retkihän ei mennyt ihan sillä tavalla kuin piti. Siinä oli semmonen tilanne, että se olisi voinut vaatia meidän molempien hengen. Mietin pitkään, että julkaisenko tästä edes mitään video, mutta ajattelin, että se on semmonen turvallisuusasia kuitenkin, mistä voi jollekin olla hyötyä. Eli sanon heti video alussa, tarkista palovaroiti. Se on se, mikä pelasti todennäköisesti meidän hengen siinä reissussa. Retkestä en hirveästi kerennyt kuvaamaan, mutta lähdetään nyt katsomaan, miten se retki käynnistyi. Eli hypätään sinne helmikuun alkuun. Tervehdys! Se olisi helmikuun 5. päivä. Ollaan Tervossa Pohjois-Savossa. Tässä ollaan Joonaksen mummolan pihassa. Kello on jotain 8:30 suunnilleen illalla. Ollaan liikkeelle lähdössä. Eli minulla on uusi ahkio, Fjällpulkkeni, ja Joonaksella on tuo minun vanha puuahkio. Tästä nyt lähdetään hiihtämään järven jäätä pitkin muutama kilometri tuonne mökille. Meillä on polttopuubriketti ja katsotaan, saako sillä mökin lämpöiseksi. Ei ole kokemusta tuosta, että miten se lämmittää. 20 astetta vähän yli on pakkasta, eli aika rapsakka keli, mutta meillä on kyllä hyvät makuupussit, että jos ei mökkiä saada lämpimäksi saamaan, niin kyllä myö hengissä selvitään. Ja tässä olisi viikonlopun aikana tarkoitus sitten pilikkiä ja nautiskella hiljaisuudesta. Tää on hyvin hiljainen paikka tää Tervo, täällä ei moottorikelkat rällää eikä meteliä kuulu. Mutta me ruvetaan tästä lähteä kohta matkaan, niin katsotaanhan kunhan mökille päästään. Täällä sitä mennään jäällä. Joonas tulee tuolla perässä. Ja täällä on tosiaan pimeitä. Täällä ei mitään semmosia keinovaloja paljon oo. Ja täytyy sanoa, että sukset olisi kiveimmat. Mulla on nuo liukulumikengät. Tää on vähän tämmöstä tallustamista. Mutta matka ei oo pitkä. Muutaman kilometrin. Sitten ollaan perillä. Minä oon tässä kärkimiehenä ja Joonas tulee minulla tuonne. Pikkuhiljaa. Mökille päästiin. Ilman kommelluksia ei mennyt tämäkään matka. Joonaksella jos suksesta sidet tuossa matkalla. Joonas jätti ne tonne matkan varrelle, mutta onneksi meillä oli tää kelkaura tässä meitä auttamassa. Ja kyllä se näköjään parra huuruun vetää, sen verran on pakkasta. Mutta nyt ei tässä voi muuta kuin hiihdetään tuohon mökin pihaan ja pannaan valoa mökkiin ja tulet kamiinaan. Näin toimitaan. No niin. Nyt on tämmösiä polttopuubrikettejä. Kokeillaan tuolla pinisyttökennolla, että saadaanko syttymään. Nää voi olla vähän vaikeita lähtemään. Katsotaan. Laitetaan tuolla lailla 2 vierekkäin ja pannaan 1 tuohon päälle. Sitten ei muuta kuin tulta perään. Katsotaan lähteekö. Pinisyttökenno nyt kyllä syttyy, mutta syttyykö nuo brikeet? Siitä katsotaan. Kyllä siellä malakeet on. Nyt ollaan tässä pari tuntia mökkiä lämmitetty ja aika kylmä tuolla on mökissä edelleenkin. Täällä ulkona on 22-23 astetta. Eli ihan arktinen lämpötila. Mutta eiköhän tuo mökki tuosta rupea kohta lämpiämään. Jatketaanpa huomenna. Huomenna pitäisi pilikille lähteä. Katsotaan minkälaiset lämmöt silloin on. Jatketaan huomenna. Öitä. Eli siinä oli kaikki mitä kerkesin kuvaamaan. Perjantai-aamuna heräsin. En huomannut mitään ihmeellistä. Edellisenä iltana oltiin tosiaan mökkiä lämmitetty. Ihan niin kuin satoja kertoja aikaisemminkin. Ja mitään ihmeellistä ei huomattu illalla.
siinä kun saatiin mökki sen verran lämpöiseksi, että pystytään nukkumaan, niin painuttiin pehkuihin ja nukuttiin yö yli. Minä heräsin aamulla joskus 8:30 maissa suunnilleen ja mietiskelin, että lähdenkö Pilikille. No, Joonas oli vielä täydessä unessa. Mä sille vähän huutelin, että lähdetäänkö Pilikille ja vastausta en saanut, niin ajattelin, että no en lähde yksin. Lähdetään sitten yhdessä, kunhan Joonas jaksaa nousta. Muutamaa tuntia myöhemmin havahduin siihen, kun palohälytin huutaa. Nousin heti ylös, sammutin palohälyttimen, kattelin ympärille. Savua ei oo, mitään hajua en huomannut. Kamiina oli siis sammunut jo aikaa sitten, sitä oltiin illalla viimeksi tai silloin yöllä viimeksi lämmitetty ja siellä ei ollut tulia. Mökissä oli sellainen se piippu, että se menee seinän läpi ja sieltä tekee 90 asteen mutka ja nousee katon läpi. Siinä oli hormi katossa. Ja painoin sinne toiselle puolelle, toiseen tilaan. Katoin, ei näy mitään ihmeellistä, ei ole savua, ei haise mitenkään ihmeellisesti. No siinä jo palasin sitten mökkiin, mutta tuli mieleen, että pakkohan sen on jostain ottaa signaal tai jotain käryä siellä on pakko olla, koska katoin vielä kamiinaa. Kamiinassa ei ole mitään valkeeta. Ajattelin, että olisiko Joonas herännyt ja laittanut. No ei ollut. Meni uudestaan toiselle puolelle ja silloin huomasi, siinä oli kivilevy molemmilla puolilla seinää. Huomasi, että se on ihan musta sieltä ylältä. Siinä on sellainen musta rantu. Sen jälkeen hyökkäsin heti mökkiin. Herätin Joonaksen. Joonas oli ihmeessä ja mä sanoin, että nouse ylös, että on mahdollista, että siellä on palo tai kytö. Otin jauhesammuttimen. Juoksin sinne toiseen tilaan ja siinä oli seinässä semmonen rako sen kivilevyn välissä, niin rupesin sumuttamaan sinne sitä jauhesammutinta. No silloin huutaa Joonas toiselta puolelta, että täällä lyö jo liekkiä. Ja sitten olikin piru merrassa. Eli siinä mitä kerkesin Joonakselle sanoa, että ota kaikki kamaat mitä pystyt. Arvasin, että siinä ei paljon ole tehtävissä jauhesammuttimen kanssa. Otettiin kaikki kamaat mitä kerettiin, makuupussit saatiin, pilikkivehkeet olinkin siinä pihalla. Mitähän muuta, no vaatteet ja kengät kerettiin pelastaa. Ja viimeisen kerran kun mökissä kävi, siellä oli jo kuuma partasavus kun tulin pihalle mökistä. Ja palo eteni tosi nopeasti, eli palokuntaan tietysti soitettiin heti, mutta se on Tervossa se mökki tai se paikka ja siinähän ei mene tietä eikä mitään. Ja lähi oli sitten Suonenjoella, eli sitä on useampi 10 kilometriä, niin sanoi heti hätäkeskuspäivystäjä, että puoli tuntia menee ainakin. Ja se siinä taisi mennäkin. Joo, ei ollut itsellä ensimmäisenä mielessä, että pannaanpas video kuvaamaan. Siinä tilanteessa oli vähän niin kuin muuta ajateltavaa ja hätäkeskuspäivystäjä sanoi sitten, että palokunta soittaa. No palokunta soitti, käski ottaa kuvia. No eihän mä heti älynyt ottaa. Ja olisiko ehkä 5 minuuttia sen jälkeen, kun oltiin mökistä poistettu, vähän reilu. Niin ensimmäiset kuvat ja mökki on täydessä lieskassa jo silloin. Ja tää on niinku ehkä 15 minuuttia näiden kuvien eteneminen. Että se eteni todella nopeasti. Ja mökkihän paloi ihan maan tasalle. Siinä oli melko sydäntä kylmäävää seurata. Se on kuitenkin minun ukin rakentama mökki 70-luvulla ja siinä on 5 päivän ikäisenä ensimmäisen kerran käynyt ja satoja kertoja on viettänyt satoja öitä siinä on kesälomat aina nukkunut mökillä ja kalastanut. No, sille ei pystytty tekemään mitään. Semmosia edes valoisia puolia aattelee, niin lapset ei ollut mukana. Se olisi ollut karmea kokemus lapsille. Toinen, että tapahtui talvella. Kesällä olisi ollut todennäköisesti tienoa tuleessa, se on aika kuivaa seutua, niin se olisi palannut koko niemi siitä matalaksi. Ja mietittiin siinä, että oltaisiko me voitu kesällä tehdä jotain. No eipä me oltais voitu tehdä, että järvihän siinä on ihan vieressä, mutta tommonen palokuntakin sammutti sitä, niin ne ei niinku, se ei sitä sammumaan saanut, että ne vähän lähinnä, että se ei leviä viereisiin puihin. Ei siinä niinku ollut mahdollisuutta sitä sammuttaa. Ja niin kuin tuossa alussa sanoin, niin tarkasta palovarottimessa tässä tilanteessa niin mahdollista on. Tämähän nyt on jossittelua, mutta jos palovaroitinta olisi ollut, niin oltaisiko me herätty. Siellä ei ollut savua eikä hajua ja palo eteni tosi nopeasti. Että jos me oltaisiin oltu vähän niin kuin täydessä unessa molemmat, niin mahdollista, että me ei oltaisi sieltä elossa päästy ulos. Että se oli melkoisen vakava paikka. Ja sen verran täytyy vielä sanoa, että me ei edes illalla älytty sitä palovaroitinta tarkastaa.
Ja siellä ei ole ollut mun pikkuveli, veikö se toissa syksynä, kun oltiin lasten kanssa mökillä, niin mun pikkuveli vei sinne sen palovarottimen. Ja onneksi siinä oli sitä patteria jäljellä, että se hälytti. Mutta tämmönen retki oli tällä kertaa, että karmea tilanne. Ja tosiaan mietin, että julkaisenko edes video, en todellakaan halua mässäillä tämmöisellä. Ei ollut hauska tilanne ollenkaan, ei paljon naurattanut siinä, kun Joonaksen kanssa ajeltiin takaisinpäin. Samana päivänä me oltaisiin voitu jäädä vielä Joonaksen mummolaan sitten, mutta meillä taisi molemmilla olla vähän semmoinen fiilis, että nyt ei kyllä Pilikille ei hotsita lähteä. Että meni vähän niin kuin fiilikset ja Sokissahan siinä oli vähän ajatukset muualla monta päivää sitten sen jälkeen. Mutta tämmöisiä voi sattua. Siinä tosiaan, niin mikä se palon aiheutti, sitähän minä en voi kuin arvailla. Sitä mökkiä on tosiaan 70-luvusta asti lämmitetty. Nytkään ei lämmitetty mitenkään raivolla, vaikka yli 20 astetta pakkasta olikin, mutta kun tuommoisessa kamiinassa, niin se ei hyövää mitään, ei vaikka polta täysiä pesällisiä. Että me käytettiin lähinnä niitä puubrikettejä siellä, polttopuubrikettejä, ja sehän palaa hitaasti ja antaa semmoinen tasaisen lämmön. Ainut mitä itsellä, niin kuin mitä voisin ajatella, niin on, että se piippu, joka meni seinän läpi, niin se on ollut jollain lailla puhki. Mulla ei ole hajuakaan siitä, miten se paloeriste ynnä muut on sillä tehty, mutta tähän astihan se on toiminut ihan niin kuin pitää. Että mahdollista tietysti, että siellä on ollut piippupuhki ja sieltä on päässyt sitten kipinää tai tuli tai kuumuus sinne rakenteisiin. Mutta se on minun arvio, sitä en niin kuin varmaksi tiedä mikä juttu se on ollut. Mutta semmonen painajaisten retki oli meillä. Nyt sitten katsotaan, että palopaikan raivuuta jossain vaiheessa ja sitten, että mitä saadaan pykättyä tilalle. Kyllähän siihen joku mökki pitäisi saada. Siinä on minun sisarukset on viettänyt aikaa lapsuuttaa. Minun sisarusten lapset on viettänyt siellä aikaa ja siitä on hienoja muistoja sitä paikasta kyllä. Että todella harmillinen ja harmittava juttu, mutta sillähän ei mitään voi. Ja kaikki olikin sitä mieltä, että pääasia, että siinä selvittiin ilman hengenmenetyksiä ja niin kai se on ajateltava. Mutta siinä kaikki. Sanon vielä kerran, muista palovaroiti. Se voi tosiaan pelastaa hengen tai useampiakin henkiä. On hyvä vekooti, eikä maksa paljon. Ja jos kulet pohjoisessa, yövyt autiotuvissa, lämmität kamiinalla, niin suosittelen vahvasti heitä ahkion tai rinkkaan niin mukaan palovaroiti. Niissähän pitäisi ne palovaroittimet olla, mutta nehän ei välttämättä aina toimi. Niitä ei varmasti hirmu usein pystytä tarkistamaan. Niin ota semmonen matkaan mukaan, niin se voi pelastaa hengen. Ei muuta tällä kertaa. Moro!